Tervepä terve. Se on Tatsafy täällä pikaisen Windows 10 katsauksen parissa. Mä tosiaan nostin tänään ton Windows 10 Prone 64-bittisen tähän maahan pöytäkoneelle. Ja tää nyt on tässä tunnin verran ehkä käytössä ja ehkä vähän yli tunnin, en mä nyt muista mihin aikaan se tarkka asennus oli. Mutta toiseksi kaikki on toiminut erinomaisesti. Ja varmaan voisi vähän pikaisesti esitellä, minkä näköinen tämä nykyään on, tämä Windowsi, tai ainakin tämä uusin versio. Aloitetaan vaikka tästä ihan oikeasta alakulmasta, ja oikeasta reunasta. Että toisin kuin Windows 8, niin tässä ei ole tätä mikäli harmaata palkkia, mikä tulee täältä esiin, tai no, kai sitä väriä vissiin pystyy vaihtamaan. Se on nyt kokonaan poistettu. Ja jos painaa oikealta alakulmasta, sieltä löytyy ihan tämä Show Desktop-nappi, se on erittäin ohut, nippanappa näkyy siellä. Kellot löytyy, ja kalenteri. Vähän, on se vähän paremman näköinen ehkä kuin aikaisemmin. Notificationit tulee tosta esiin. Ja varmaan ihan kätevä, kovin paljon ei vielä sinne ole tavaraa tullut. Ääni, ton näköinen nykyään. Ja totta kai pääsee sinne ihan tutun näköiseen äänestyshässäkkään tännekin. Toimii ihan niin kuin aikaisemminkin. Verkot löytyy sieltä. Mun tosiaan nyt LANissa kiinni, niin ei ole, ei näy mitään wifi-verkkoja tällä hetkellä. Yritän nyt puhua jotain OneDriveit siellä. No Realtekin audio, mutta mä sitä käytän. Mulla on toi erillinen DAC tuossa pöydällä. Nvidian aurit onnistuu asentamaan ihan normaalisti ja nämä perus notification arean ilmoitukset ja sun muut tai ilmoitusalueen ikonit tuolla, mitä nyt normaalistikin. Ja sitten nämä sovellusikonit, niin nämä toimivat aika samalla tavalla, mitä tuossa Windows 7 eteenpäin. Vähän erinäköinen tämä aukinaisten sovellusten merkintä tavallaan, näkyy tuommoinen hauska palkki siellä, mutta ihan toimiva on. Mun on tuolla OBS Multiplattari auki ja Steamit löytyy, Skypet, Opera löytyy. Vegas Pro, se toimii ihan normaalisti täällä. Ei mitään ongelmaa ainakaan vielä. Tosiaan on päässyt renderöimään tässä vaiheessa, mutta jos tää video tulee YouTubeen, niin eikö siinä sitten ole tarpeeksi ratkaisu, että toimiko videoiden teko tällä vai ei. Täältä löytyy sitten tämmönen tavallaan taskit, mitä ikkunat tuolla on auki. Korttana löytyy tästä, paitsi että se vissiin ei suomenkielisessä ole vielä käytössä, en ole sitä testannut, mutta tässä pystyy hakemaan, mitä nyt Windowsista haluaakaan. Häntä löytyy tämä uudenmallinen Start-menu. Eli täällä on näitä vähän tuommoista vanhemman mallista ja sitten tämmöistä uudempaa. Ainakin toiseksi ihan hyvin on toiminut. Voisi tuonkin heittää oikeastaan tuohon, missä on muita softia on. Tai appeja, mitä liian, millä haluakaan nykyään sanoa. Työpöytä itse on ihan samankaltainen mitä ennenkin. Voi vähän noita ikoneita tosta näyttää. Tää on perusikkuna tosta. Nämä on tommoset flat ikoneet, tommoset tasaset, mutta ihan nätin näköinen tää nyt on. Vähän vaihtelua siihen vanhaan ehkä. Jotkut ei tykkää, jotkut tykkää. Itse tykkään. Asetuksia tosiaan löytyy. Tää on tosiaan vielä tarkennuksena tosiaan se Windows Pro 10. Tää on tosiaan tää Windows 10 Pro-versio, joten välttämättä kaikki ei löydy sieltä ihan home-versiosta. Täältä löytyyhän nämä järjestelmät, ilmoitukset, sovellukset. Mun jää jo tablettitilaa, jos haluaa tablettia käyttää tai jotain kosketusnäyttöä vissiinkin. Offline-kartat vissiin on jotain, no, kartoille ilmeisestikin. Tallennustilasta löytyy nämä kiinnittelyvyt ja minne haluaa uudet asiakirjat ja muut tallentauletuksena. Ja totta kai sitten löytyy toi järjestelmän tiedot tuolta alimpana. Ja mitä ainakin updatein tulee, niin se on vähän erilainen mitä tuossa Windows 8. Eikä tämä nyt ole se perus Windows 10 update-ikkuna. Jos sulla on päivityksiä, tämä rupeaa niitä latailemaan. Sä et pysty katsomaan, mitä päivityksiä sulla on, etkä päättämät, no haluatko nyt saman tien asentaa vai myöhemmin, vaan se rupeaa ihan suoraan asentamaan niitä, kun painat tarkista päivitykset, jos ei itse ole ruvennut sitä tekemään vielä. Tai lisäasetukset ainakin Pro-versiossa on tämän näköiset. Suositus ehkä on tämä automaattinen, että käynnistyy itsestään, mutta mulla on se ilmoitus uudelleen käynnistymisestä.
Ja mun nyt lykkää päivityksiä ihan vaan sen takia, ettei tuu välttämättä niitä kaikkein rikkinäisempiä ainakin tähän alkuun. Ehkä jossain välissä saatan poistaa ton, mutta ainakin hetken aikaa pidän tota ainakin näisimmäiset päivät. Insiderin pääsee tossa, jos haluan olla niitä ja ensimmäisiä päivityksiä ruveta testailemassa. Mutta ei pitää oikeastaan paljon muuta nytten ole. Palauttamista löytyy Windowsin aktivointi. Jos on kehitteet, niin täältä sitten löytyy keittäjätilaa, rinnakkaista tai sovelluksia, mitä liian onkaan täällä. Ja tilejä pystyy laittamaan heppakäyttötoimintoon ja pitänyt oikeastaan haluakaan muokata täällä Windowsin rajoitteiden mukaisesti. Ja tosiaan tuossa asennuksen jälkeen, kun rupeaa laittamaan tuo Windowsin oikeastaan kuntoon silloin käyttökelpoiseksi, niin siinä ei kovin kauan oikeastaan kestänyt, oikeastaan vähän aikaa, mitä Windows 7 oli, joka on kiitellut se kaikkein nopein laittaa silloin pystyä käytettäväksi. Tämä melkeinpä peittoo senkin, ainakin omalla kohdalla, mutta vastana erilainen kokemus muilla ihmisillä olla. Mutta ainakin toiseksi niin kaikki toimii hyvin ja jos jotain erityisen rikkinäistä tulee vastaan, niin ehkä teen videota, ehkä en, mutta tänne oli lähinnä tämmöinen lyhyt tilanne katsaus. Mä tosiaan asensin ton ihan en suoraan sen upgradein kautta tai tavallaan, että mulla taisin ton USB-space on ja sieltä sitten käynnistin sen setupin. Hänhän oikeastaan käytännössä puhtaan asennuksen tein. Poistin sitten ton Windows.old kansion, koska siellä ei oikeastaan mulla mitään erityistä ollut. Elikkä en mä nyt oikeastaan tiedä, onko tässä muuta sanottavaa. Mä rupean tää käyttää ja kautan pari viikon päästä, miten on toiminut. Ehkä jotain päivitysvideota teen tästä, mutta saa nähdä. Tää hyvää päivätkö kaikille ja onne, jos rupeatte Windows 10 päivittelemään, niin toivottavasti toimii, ja jos ei toimi, niin onneksi on niitä vanhoja käyttöksiä olemassa. Tänään sitten taas joku toinen päivä. Moikka moi. Ja tosiaan sen verran noihin mainita, että tässä on tosiaan tämä uusi Microsoftin selain Windows Edge, vai mikä tämä oli. Microsoft Edge. Eli tämä on tämä no, Internet Explorerin korvaaja, ja en ole paljon testaillut, mutta ainakin toiseksi näyttää ihan selaimelta, näyttää aika paljon tuommoiselta modern UI-apilta, mutta ainakin jossain välissä vissiin olevinaan oli vähän nopeampi periaatteessa kuin Chromekin, mutta saanut nähdä. Mä en ole testailla jossain välissä tätä ja katsoa miten hyvä on, mutta todennäköisesti käytän ihan tuota Operaa ainakin toistaiseksi, mutta ei mulla muuta, nähdään taas.